No niin, se on chicos ja pokkapurkerin syönti. Ja katsotaan kuinka käy, että tässä käsittääkseni saa paidan, jos sen pystyy syömään. Oliko se niin? Paidan saa. Okei, mä tilaan sen. Juu. Yes, nyt tuli tota hot and spicy. Mä täytyy kyllä sanoa, että mä en oikeastaan tiedä, mitä täällä on. Kohtaan me tiedetään. Eli kun on ketsupi. Tämä oli niin kuin kaikkein tulisin. Ei tarvitse tulla moneen kertaan. Mitä vielä on? Tuo yksi. Häh? Siinä on omat nousut. Ja kertaakaan mä en ole löytänyt mitään ravintolaa, missä on tullut hyviä tulla. Ehkä tullut koko ajan pois jo vielä. Burger, hyvä! Tämä on mikä Se on oikein. Meidän on tämä
mikä tää on tää vasa. No se on se. Tulee kyllä aika kustaa, että täytyy olla tehty tuolla. Mä tiedän, että se on semmoisen salat, kun on ruokaa sitä. Mikä on silleen ihan täydellä, että se on väkisin. Sitten tulee aika. Ylös ja. Mä en toi mahaa paikkaa. Sitä lupasta saa tuota vaikka. Että meitsi sen suoritti. Jos joku teistä ei se epäili, että mä en sitä olisi suorittanut, niin come on. Mut sai hieno paina. Mutta kiitoksia ja moi.